Tehdäänpäs tämmönen pieni testaushomma tässä. Näin tää on tää, mikä talvimoi. Huurrettakin on ikkunassa nämä. Niin on loogista ihan. Sitten toi tommonen toi lämpötila. Paakki tuolla nähtävissä. Se on vaan toi, että jostain syystä tässä molissa, niin toi noin toi. Siis tässä talvimolissa, niin jostain syystä, jos siinä on yhtä aikaa päällä toi, mikä toi Frozen Waiters mole, niin niin siinä sitten tulee tommonen virhe, mikä näkyy tossa noin tossa alareunassa. Vähän kyllä pyllystä koko virhe, mutta katsotaanpas niitä. Tähän ei jää tähän lumeen mitään ajojälkiä. Niin ja ikkunakin näin mä nyt sitten huurtuu. Voi persee. Totas miten tämä. Tällainen mies kuoli jäiseen veteen. Tässä muissa tuskin semmosia on, mutta silti. Lisätäis vähän, pistetään pitkät valot. Tässä on ihan tällainen mahdollista ajella. Tällä miten haluaa. Tää tuntuu olevan ihmeen kestävää. Mutta yhden seikan huomasin tässä näin. Joha. Tämä. Toi tommonen toi vesianimaatio on tossa edelleen nähtävissä, vaikka tässä onkin. Onkin jäätä tässä näin. Tulin kyllä miettineeksi, että onkohan tuossa My Winter Carpelissä, joka on My Summer Carpelin seuraaja, niin mahtaisikohan siinä My Winter Carpelissa olla toi pilkkimisominaisuus käytettävissä. Meinaan, kun se pilkkiminen olisi siinä My Winter Carpelissä, niin se olisi kiva ominaisuus. Ja muistaakseni sitä laavuakin on kans toivottu. Kyllähän se laavu olisi ihan hyvä semmosessa My Winter Carpelissä. Tuossa tanssipaviljonkin. Se täällä oli se yks. No jessus, niin oikeesti. Tässä on suo näköjään, tää suoalue. Toivottavasti suoalue on kyljään, että tässä voi ajella. Ilman, että tulee ongelmia.
Ei muuten tässä sinänsä mitään tässä moissa, mutta toi tommonen... Toi tommonen toi... Kun toi virheherja tulee minulle joka ainut kerta, kun koitan laittaa toi jäämoliin tohon päälle. Niin en kyllä tiedä mikä siinä on siinä toi virheherja. Täytyis tulee jäätikkömoliin tekijälle, niin kai ilmoittaa tosta virheherjassa, että tommonen tulee. Tuo jäätikkömoli ei oo tossa Summercar-pelissä, niin sitä tässä moli, tai siis tässä My Wintercar-molissa, niin ei onnes mikään välttämätön seikka. Voi kananpylly nyt oikeesti. Onko tässä nyt oikeesti semmoista niin petollista aluetta, että tässä vähän hyytyy tää ajelu. Ilmeisesti. Vilkastaanpa vähän tota tornia. Tota lintutornia. Älä liika hakkaa. Tänne ihan pääsee. Ihan kuten sinä My Summercar-pelissä kuuluukin. Mietin vaan, että onko tänne tullut mitään uutta tämän molin myötä. Ilmeisesti ei. Tää lintutorni on niinku ihan ennallaan. Tää on linnuntähystystorni taas semmonen. Pakko myöntää, että silloin kun tää tuli tää lintutorni tähän, niin minä aluksi luulin tätä hirvitorniksi. Vaikkei tää semmonen nyt oikeesti ole. No niin, siirrytään ajotilaan. Ainakin tuossa on tuo lumen vaikutus nähtävissä selkeästi. Selkeästi niin tuohon tuommoiseen tuohon ajeluun. Jos muuten se hemmetti. Voi persei. Mä tuommoista... Tää on kyllä aika pirullista tää lumisohjo tässä. Tai tää lumi. Mitäs täällä on? Täällä on... Siis tää on se Jouko Ollevin kotitalo, kyllä. Otas virta pois. No niin. Taas siirretty tähän tää Jouko Ollevin muijan nimissä oleva tää tänään tää lamore auto, tää punainen lamore. Mielenkiintoista sikäli, mutta tuo lamore viittaa osin tohon rakkauteen. Tässä se niin kun tarkoittaa sitä. Muijan alkuttaa siellä.
Siinä on Jouko Ollevi. Pistetäänpäs valoa päälle tähän. Ali Vieskan yleiskartta, Raittimaa, Lukka, Ali Vieska, Peräjärvi. Niin toi musta, mikä tossa menee, niin on se rautatie. Ja toi järvi, mikä tossa on nähtävissä kokonaan, niin se on ihan tässä itse pelissä. Se semmonen se, siis tuolla järvellä ei ole varsinaista nimeä, mutta minä olen tuota järveä kutsunut Pohjoisjärveksi. Tänne ei pääse. Jouko Ollevilla on kauhean kiukkunen hakkaa. Kyllä. Tässä talvimoissa se Jouko Ollevi niin on siirtänyt tämän anniskelupöytänsä tähän näin tähän kylmäiteeseen, missä se itsekin istuskelee nyt sitten. Kuulitko, äijä perkele? Sanoiko se muuten tuossa, tässä sanoi aiemmin toi Jouko Ollevin muija, että suomen ruotsalaisella seisoo varmasti. Oi hemmetti, mitkä puheet. Katoin vaan, ettei sillä ole mitään 360 päätä. Siis 360 asteista päätä. Tume ei jää jalanjälkiä. Siinä on ihan Ollevi, lukee postilaatikossa. Kiukkunen ämmä sillä. Se vähän närästää kyllä kieltämättä toi tommonen toi virheherja tossa, mikä syntyy tosta juuri kun tähän laittaa tänään noin tuo järven jäätymiseen liittyvän moli. Pitäis vaan, että miten senkin ton virheherjan saisi tosta elekkarin kuin käytännössä vähän ihan sama mitä tekis, koska kumminkin se tulee siihen joka ainut kerta. Siis virheherjä. Voi hevon perse! Täytyy peruuttaa tosta. Sitten kun on niitä tommoseita rajaujia tai rajauomia, tontin rajauomia ne on. Joha. On kyllä. Kieltämättä voisi todeta, että tässä talvimoissa niin nää on kyllä nämä maisemat niin ihan 100% erilaiset kuin siinä hemmetin multipena siinä. Painoin ne vittuun sitä, älä ajaa päälle. Hemmetin psykos. On kyllä tuo pena
Se on ihan tommonen. Mutta Sirkkohan sanoo juuri tosta, on tosta penaserkusta, että se on aina kännissä. Lisäksi on jotain sosta viittausta siihen, että toi pena niin toimii juoppokuskina. Koska joskus kun herää, siis joskus kun sammuu ja herää, niin pena sitten niin on auton ratissa ja herää sitä penan kyylistä itse. Siis joskus on sillä ihan kos täällä on tässä kyllä tää kylmäeteinen tämmönen, mutta tähän sisätilaan ei tunnu pääsevää oikein millään. Voi saatana! No. Vittujen kevää! Käytetään yleisavainta. Perkele! Ei hitto, toi sisätilahan täysin tommonen. Se ei oo. Toi sisätila on ihan tommonen epäkiinteä. Eli siinä minä arvelinkin, että toi sisätila, eli tää kylmä eteen tässä, niin olisi epäkiinteä, kun mä tässä kohtaa kävelin ihan hetki sitten, niin kuuluu semmoista hiekan rahina-ääntä. Minä tässä vähän kävelin. Ja myös nämä seinät on tässä näin, mä vaikuttaisi olevaa jossain määrin semmosia epäkiinteitä. Englanniksi tämä termi olisi semmonen kuin non-solid. Renkaista erottuu kivasti noin hullun piirteet. Kyllä. Lunta on niissä ihan. Onneksi ei sentään noissa renkaissa näitä olevan saati missään muuallakin tuossa hiasen pohjassa, niin mitään loskapaukkua. Oikeastaan parempi niin. Otetaan nyt tosta. Sitten mihin seuraavaksi? Sitä voisi testata, katsoa tuota tietä 70. Joo, no nyt saankin ihan pöhölle ajatuksen. Mennäänpä tielle 70, kantatielle 70, vähän ajelee. Mäkin vaan, että jos siellä on ne poliisit, niin onko niissä jotain. Tän täällä. Leetari näyttäisi olevan ennallaan. Siis toi Leifi. No, siis toi Leif on se etunimi. Näin minä olen itse ymmärtänyt. Voi perse tätä kolarointia. Niin. Katsotaanpa.
tätä taloa muunteltu mitenkään. Entäs täällä tää yks matkan talo? Oho! Tää onkin mielenkiintoista. Tässä on tää ovi nyt vähän erilaisen näköinen. Siellä on samalla... No joo, siinä on ihan samanlainen taulu kuin mikä on siinä hylätyssä maatilarakennuksessa, joka on tuossa kivenheiton päässä. Siinä vetää röökiä ja kaljottelee toi yksi marka isä. Siis Samppa yksi marka isä. Se on juuri se, että kun se Samppa yksi marka on kyllä mainitaan tässä näin tässä itse pelissä, mutta ikinä sitä ei niinku esiinny missään. Vähän luulen, että tässä saattaa tulla semmonen pikkasen pikempi video. Saa nyt nähdä. Ei. Perse nyt oikeesti. Vaihe vapaalle. Pitihän sarvata, että tässä joutuisi vielä työntämäänkin. Siinä se on jumissa. Miten tästä nyt tää auton saa? Tää hiasen siis saa. Kyllä se hiasse saa tuolla ihan työntämällä. Minkä takia muuten päähahmolla on ihan paljat kädet? Vähän epäloogista näin tämmöisessä talvimovissa sinänsä. Leetatin kotitalosta ei nouse savua. Mutta tosta yksi markaan kotitalosta, niin siitä nousee savu. Sitä on ihan vapaalla tää. Näin. Tässä on kauhean syvä tää oja. Tohonkin jäi vielä tommoset öljyläntit, moottoriöljyläntit. Jesus nyt oikeesti. Oppas sieltä lumesta pois. Hop hop. No niin, vauhtia.
Voiko näin alas ajotakkaa? Ainakin sain sen nyt kyljelleen. Painu helvettiin. Mene säkin kotiin. Vitu mul. Oho. Tän pystyy kyllä saamaan ihan oikeinpäin sillä, kun tietää mitä tekee. Ja tämmöset nää niin sanotut zombikäsijutut. On se nyt sentään oikeinpäin. Kauhean. Koitan nyt tästä edes päästä pois jollain tavalla. Nyt ainakin homma alkaa sujumaan pikkasen paremmin. Jesus. Kyllä minä sen tiedän, että nämä jotkut rajaojat niin on tommosia syviä. Semmosiakin kyllä on. Noin tänne sitten. Hei. Tähdet. Siinä on ihan noita heijastin, noita hautausmerkkejä. Onhan hautausmerkit ihan loogisia tällain tässä tiellä. Mutta toi tuntuu vähän epäloogiselta, että noita autausmerkkejä niin joo ihan tossa seisoo tossa noissa betonirakenteissakin. Se on vähän epäloogista. Ensimmäiset autot. Rätäsen Pekka. Ei kun siis Kari, anteeksi, Rätäsen Kari oli siinä. Liikennemerkit heijastuvat olla ihan mukavasti. Mutta tää tämmönen, kun tässä tiellä ite niin ajelee, niin tässä ei oikein tunnu tää tien tää mahdollisesti jäinen pinta, niin ei tunnu vaikuttaa.
koskaan tähän hiaseen mitenkään. Toisaalta en kyllä menisi sanomaan sillä ehkä, mutta tässä on tää tämmönen täys maatalouskeskus. Täällä ei oo nämä mitään nähtävää. Selvä. Palataan takaisin tielle ja sitä kautta Peräjärvelle. Ei sen tästä viihdytä, että Teknovictoraa tässä on nähtävissä nyt onneksi. Ja sekin siinä on, että se viihdytä Teknovictora, niin se on vissiin tämän peli ainut semmoinen niin sanottu AV-auto. Koska se auto liikkuu, mutta siinä ei näytä olevan sisätiloissa minkään sortin kuskia nähtävissä. Lisäksi se vihreä Teknovictora niin oli niin semmonen, että se oli ensimmäinen tähän koko peliin niin tullut toi amisauto. Ja niin käytävän auto niin tuli vasta myöhemmin toisena, siis kolmantena tuli toi Petteri Kartoranna auto. Ups. Mennään tästä sitten. Sitten neljäntenä tuli se kuskin auto. No niin, täällä nyt on jotain sentään kivaakin. Tässä on tää tämmönen tää ulkoilmateatteri. Mikä lumikinosko tässä nyt sitten on? Näyttää, tai no en tiedä kyllä. No en tiedä. Tää muuten olla joku tommonen lumikinos siinä. Täällä on tynnyrisauna sitten. Hups. Sori. Kyllä pimeätäkin. Mennäänpä saunomahan. Lierihattu siinä. Tutun näköinen. Semmonen se kuhan joku kala. Komiat ensin. Siinä on siniset pöksykin tossa, no heitettynä tohon tynnyrisaunan pukutilaan. Hmm.
Mitä ihmettä toi äijä tossa tollai? Tuolla on MS lämpömittari. Se vaan tollaan kummallista animaatiota. Mutta kun kiinnittää huomiota itse tuohon noin tuohon saunan kiukaaseen, niin siihen näyttää niin kuin joku heittäisi löylyä, mutta kumminkaan ei mitään semmoista tunnu olevan, että kuka ei sitä tee. Hei, mihin se nyt tässä katossa yksi äijä? Saaks se minusta tarpeekseen? No tästä on otettu ainakin nämä vaatteet. Se niinku oli täällä saunomassa. Justiinsa. Niin no tää on ihan tämmönen tyypillinen tynnyrisauna. Miten tuossa tuommoisessa lämpömittarilautasessa on jotain tuttua? Ihan niin kuin minä siis se semmoisen samankaltaisen nähnyt tosielämässäkin. Vaan muista oikein missä. Tuossa lämpömittarissa myös lukeeko siinä ihan, että no Kekmet made in Finland, valmistettu Suomessa. Oi. Tässähän tää nyt sitten olikin tämä näin. Ai niin, ja minulla on siellä kotonahan se joulukuusi, hitto vie. Ja tässä nyt paljon piisaa sillä tutkittavaa tässä talvimolissa. Se on vaan valitettavaa se, että ainut keino millä päästään eroon tuosta tuommoista alavasemmalla kelluvassa virheherjassa, niin on se että ottaa ihan ja kisaploit on tommoseen jäätymiseen liittyen moli. Muuta ratkaisua ei oo siihen ongelmaa. Vähän harmillista kyllä. Voi saatana! No en minä nyt mitään ajamistemppuiluja halua esittää tässä jäisellä järvenjäällä. Siinähän kohta iltapulussakin lukis, että ajelin hiasella siellä peräjärvellä ja opin avantouinnin alkeiskurssi. Kurssilla paljon asioita selviytymisen tiimoilta. Mitäs tuolla sitten? Onko minulla edes näissä reitillä?
Taivaan muuta olla. No joo, vitut satsumasta. Peluttaa. No eihän tää mihkään pääse, kun se on vyöhään sijoittu toi. Tai minä olin vyöhön sijoittu, mutta kumminkin. Se ei oikein erota mitään. Ai niin, keittiöstä oli mu... Keittiöstähän oli itse asiassa sulake muuten palannut. Juu, totta, helekkarissa. Voi perse! Kaikki nää on nyt sitten pilaantuneita. Ei voi syödä näitä. Voi kananpylly. No totta kai pilaantuneita, kun jääkaappi ei toiminnassa. Että juu. Mutta joo. Mutta joulukuusen lahjoja lähiaikoina avaamaan. Nohan se joulu oikeestikin muuten. Muuten jo. Aina vaan askelta lähempänä. Se onneksi on vaan kerran vuodessa.